ja siitä tulee sitten Lehtoselle paikka. Lehtonen pistää sinne Zilitskille. Tämä ei pääse kiekkoon, nyt olisi loistopaikka, sieltä pääsee Suomi 2. Karlavaa toista ja siellä on! Miettinen pistää Niko Kapaselle ja siellä Lepo! Suomi johtaa ottelua 1-0 ja mikä vastahyökkäys ja mikä kiekon riisto! Lehtonen pistää ränniin ja siellä on Haakman vastassa ja sitten lähdetään 2-1 vastaan, periaatteessa 2-0 vastaan ja mikä on ratkaisu? Niko Kapanen räjäyttää pankin ja katsokaa mikä maali se on! Sieltä pistää Miettinen Kapaselle ja molemmat nakuttavat siitä itselleen 5. tehopisteen. Olipa hieno hyökkäykseen lähtö. Ja menee sinne Stepanevićille saakka. Marinka. Sami Kapanen kaatuu vaarallisesti. Tsekki tulee vastaan hyökkäykseen, Koistinen ja sitten keskustaan ja mikä on ratkaisu? Maali. Oi. 10-14 pelattu ja Tsekki tekee alivoimamaalin ja se lähtee tästä. Sami Kapanen kaatuu siinä ja tällä tavalla sitten Tsekki tulee, Rolinek tulee keskustaan ja saa kuin saakin melkeinpä vietyä sen kiekon maaliin, mutta sinne se menee ainoastaan 42 sekuntia Suomen maalista. Olipa se vähän tuurin poikanenkin, siinä pääsee Kapanen vielä estelemään. 6,5 minuuttia hetken kuluttua erää jäljellä. Jälleen keskialueella Hytönen kamppailee voimakkaasti. Jaager lataus lähtee heti. Siinä ei kauaa nokka tuhise. Rinne torjuu Jaager vastaan Kukkonen. Kukkonen on menettänyt mailansa. Se on poikki. Ja sitten tulee kyllä tiukka paikka. Jaager antaa loistavasti. Siinä ei kyllä kauaa nokka tuhise, kun Jaager laittaa Miroslav Latakille kiekon. Ja mikä Jaagerin näytös siinä. Lasse Kukkosen mailla menee päreiksi. Ja sen jälkeen ei ole käytännössä kyllä mitään tehtävissä. Tosin ihan yhtä lailla voidaan kysyä, että missä oli Ville Koistinen siihen aikaan, kun Kukkosen maila menee poikki. Seuratkaa nyt missä numero 4 siellä pelaa. Hän pelaa siellä vieressä ja siinä keskellä on sitten Marinka vapaana. Blatak vapaana. Sieltä tulee sitten Niko Kapanen vuorostaan. Tsekki on täysilukuinen, 30 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. Mutta siinä on sitten todella sekkipaikka ja sieltä tulee seuraava iskun paikka ja kiekko on häkissä. Sen lyö sinne Ales Kotalik ja nyt saa myöskin Nashville-maalivahti Pekka Rinne kovaa koulutusta siitä, millainen on kansainvälinen peli. Suomella pahasti vaihto kesken ja Kotalikin komea laukaus painuu ohi Pekka Rinteen. Sieltä tulee Jaroslav Linkan avaus ja Ales Kotalik. Ei minkäännäköistä maskia edes. Tämä on ollut kyllä todella hankala ottelu Pekka Rinteelle. Sitten maalin edessä Niklas Haakman. Niko Kapanen pelaa Sami Kapaselle. Kapanen sitten syöttö siihen Koistille. Laukaus lähtee ja painuu verkkoon. No niin, tuleehan se kavennus sieltä. Todella komea Ville Koistisen laukaus ja Suomi on maalin päässä. Vielä kerran sama kuvio, sieltä maalin takaa Niko Kapanen, Sami Kapanen ja sitten Ville Koistinen. Ja nyt se painuu kyllä, siinä Tsekkin pelaaja tekee oikein loistavaa maskia suomalaisten kannalta. Ja niinpä siitä merkitään siis 2 syöttäjää tähän Koistisen maaliin. Ja Niko Kapanen jatkaa myöskin pistetehtailua. Äärimmäisen arvokas maali. Maalia tarvitaan ensi alkuun 1, sitten vielä toinenkin. Niklas Haakman maalin edessä, Tsekki kolmio pyörii hyvin, peittää hyvin. Ja Hannes Hyvönen rauhallisesti katselee ja lähteekö siitä laukomaan, antaa maalin kulmalle. Ja sitten loistava syöttö! Ja Niko Kapanen tällä kiekon maalin kattoon! Ja ylivoima jytisee ja katsokaa mikä maali! Sinne maalin edustalle ja Kapanen pistää kiekon maalin kattoon. Ja Tsekkipeli on murtunut aivan täysin näihin Suomen tekemiin ylivoimamaaleihin. Onko se sitten lopullista? Se on toinen juttu, mutta kyllä Tsekki on rangaistuksia ottanut. Suomi on tehnyt 2 maalia peräkkäin ylivoimalla. Zilitski ei ole kyllä paljon tässä esillä ollut, eikä ole nytkään, vaan syöttää aivan minne sattuu. Sitten pääsee Haakman 2-1 Suomelle. Niklas Haakman, mikä on Niken ratkaisu? Ja Nikke lyö kiekon häkkeen! Sieltä tulee jälleen ensin Marek Zilitskin aivan käsittämätön harhailu. Toista kertaa aitio paikalla seuraa maalin syntymistä ja siinä vielä kaiken hyvän lisäksi jälleen oma pelaaja makaa lähes maalivahti Jakub Stepanekin päällä, mutta sehän sopii meille. Siinä on Mihal Marinka ja suurin piirtein työntää kiekon häkkiin.